Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Ollaan herätty just. Tänään pitäisi saada 10 000 täyteen. Ja mihinkäs aikaa meillä on aikaa sitten? Onko se niin, mulla hereillä. Mitä me sit seuraavaksi? Me lähdetään varmaan ajelemaan sinne Hesburgeriin hakemaan kunnon mötöt. Spagetto! Aikamoinen. Se on just näin kuulee. Se on just näin. Oi. Näin lempparibiisi. Pistääksä se vyön nyt päästä joskus menemään? Bongot soi. Party! Aki nati mati peno. Mati pana jalapeno. Moikka, 4 kerrosateriaa, kaikki kokiksen ja sitten 2 isoa vaniljapirtelöä. Ei muuta. Se on bulkki alkanut nyt. Sitten vaan syömään. Hesburger. Hesburger ja let's go in. Hesburger on safkasen maistuvin. Hesburger. Hesburger on juttu niin. Kiitos. Hyvä aamupala oli. Oli siinä. Joo, nyt on tunti aikaa siitä kun syötiin noi heset ja nyt ajateltiin vähän mennä kävelemään johonkin tai vähän et saisi tätä ruokaa laskettua seuraavaa ateriaa varten. Tässä oli 308 kaloria. Tässä on 240. Niin ja sit ostettiin tämmöset vielä. I will make an incision from your earlobe to your earlobe. With a scalpel, I will peel your flesh back. I will take a saw, I'll cut off the top of your head, which is called your delirium. And then once I get your brain exposed and I get it out, I will use this to rip the dirt from inside your head. Kai mäkin sit korkkaan. Jatketaanko me matkaa? Ja käy. Kävellään. Palataan taas seuraava aterian parissa. Saa kädet pestä. Joo, käytiin ostamassa siipiä. Sillä mennään. Joo. 10 000 tulee tänään täyteen. Ja sit taas mennään. Bon appetit! Joo, se oli siinä. Yksi tämmönen pussillinen ja sitten noi vinksit. Semmonen 2130 kaloria meni sinne. Ei ainakaan mitään tämmöstä kaloripitoista enää tömmiä. Meillä on vielä niinku, me ollaan puolesvälissä vasta. Ei mitään. Palataan sit taas kohta, vedetään varmaan pizzaa tossa seuraavaksi. Joo. Ei siinä nähdään taas kohta. Nähdään. Kohta. Hei hei. Nyt vaan syömään taas. Herkutellaan. Mikä on fiilikset? Sitten ei muuta kuin herkutteleva, onkin jo tosi kova nälkä.
Joo. Mulla ei tää kohta tyrjää. Aikaa. Mennään taas. 155 grammaa mutakakkuu. Me hävittiin tää peli. Me hävittiin. Mä pistän nyt sieltä. Vuoden päästä sit revanssi viimeistä. No. Ja ei muuta kuin ensi videon pariin. Mikä on meidän ensi video aihe? Joku tämmönen, ehkä joku reenihaastevideo ehkä. Mut saa myös jättää kommentteja, millaiset haluatte nähdä. Ei mitään, tykätkää. Eukku ehkä on asos, että tykännyt. Ja muistakaa, tilatkaa kanavaa.